Tuska on se, että pitkän aikajänteen jutut jää kiireellisten urgent-juttujen alle. Paljon on tätä pohdittu ja nyt meillä on pulmaan ratkaisu. Lyhyesti sanottuna, laita strategia ja operatiivinen työpino päällekkäin ja visualisoi se. Ero on vain aikajänne. Se, mitä on strategiassa, on tunnistettu tärkeäksi. Se, mikä tulee puun takaa viikoittain, on kiireellistä. Paha virhe on unohtaa tärkeät asiat. Magia syntyy siitä, kun pitkä aikajänne näkyy koko ajan. Tämän voi tehdä dynaamisella strategiasivulla OnePagerillä. Rakenna sellainen digitaulu, jossa strategian prioriteetit ja operatiivinen tekeminen on samalla näytöllä. Sitten katso tuota taulua viikoittain tunnin kokouksessa. Kerro, miten viikko on mennyt ja päättäkää, mitä teette seuraavaksi. Viisasten kivi on jatkuva priorisointi. Kun prioriteetit näkyy, työpinosta otetaan oikeat asiat. Sprinttijohtamisessa mikään ei unohdu. Iso käännös tehdään monella mikrokäännöksellä.